Keraaminen pinnoite auton sisäosien suojaamiseen on järkevä valinta, etenkin uudehkojen autojen kohdalla. Videolla käytetty suihkutettava pinnoite tarjoaa hinta-laatusuhteeltaan erinomaisen suojan auton sisäpinnoille. Pinnoite soveltuu kaikille auton sisäpinnoille, eikä se lisää kiiltoa tai muuta pintojen alkuperäistä väriä. Pinnoite tarjoaa suojaa ainakin 12 kuukautta, pinnoilla, jotka altistuvat jonkin verran kulutukselle. Pinnoilla, jotka eivät ole alttiina kulutukselle, pinnoite pysyy huomattavasti kauemmin. Pinnoitetta voidaan huoltaa normaalin auton sisäpesun yhteydessä. Pinnoite suojaa muun muassa UV-säteiltä, likaroiskeilta, pinttyneeltä lialta sekä helpottaa pintojen puhtaana pitämistä. Ennen keraamisen pinnoitteen levittämistä pinnoitettavat pinnat pestään ja kuivataan huolellisesti. Tämän jälkeen levitetään ensimmäinen kerros pinnoitetta. Kun ensimmäinen kerros on saanut kuivua hetken, levitetään uusi kerros. Sen jälkeen pinnoitteen tulee kuivua lämpimässä yön yli. 12 tunnin jälkeen pinnoite on saavuttanut täyden kovuuden.